Seitsemännen luokan oppikirjan 17. luku, nationalismi Suomessa, ensimmäinen osa. Väliotsikko, suomalaisuutta luodaan. Suomen kansallisuusaate levisi Saksasta, jossa monet suomalaiset kävivät opiskelemassa. Vielä 1800-luvun alkupuolella varsinaista yhtenäistä suomalaisuutta ei ollut olemassa, vaan ihmiset hahmottivat itsensä kielen, asuinpaikan ja säädyn perusteella ja pitivät tietysti itseään Venäjän keisarin alamaisina. Yläluokka ja virkamiehet puhuivat ruotsia, tavallinen kansa yleensä suomea, paitsi rannikolla, jossa myös kansa puhui ruotsia. Kansallisromantiikan ja nationalismin rantautuessa Suomeenkin ryhdyttiin yläluokan piirissä muotoilemaan ajatusta omasta erillisestä kansasta, joka asui Suomen alueella. Tämä kansa täytyy saada heräämään eli ymmärtämään olevansa yhtenäistä Suomen kansaa. Mikael Agricolan ajasta lähtien muuttumattomana pysynyttä Suomen kirjakieltä ryhdyttiin uudistamaan, vanhoja kansanrunoja ja kansantarinoita ryhdyttiin keräämään ja tutkimaan, ja ryhtyivätpä innokkaimmat kansallismieliset jopa opettelemaan suomen kieltä. Liikkeen ajatuksena oli, ruotsalaisia me emme ole, venäläisiksi me emme halua tulla, olkaamme siis suomalaisia. Venäjän hallitsijat suvaitsivat, jopa jossain määrin tukivat suomalaista nationalismia. Ruotsin vaikutusta pelättiin edelleen ja toivottiin suomenkielisille tehtävien myönnytysten tukevan Venäjän valtaa Suomessa. Lisäksi haluttiin, että mahdollinen tyytymättömyys kohdistuisi Suomen ruotsinkielisiin virkamiehiin ja eliittiin, eikä keisariin. Väliotsikko, suomalaisuuden suurmiehiä. Johan Ludvig Runeberg oli yksi merkittävimmistä suomalaisuuden edistäjistä. Hän toimi kotiopettajana Keski-Suomessa, jossa tutustui alueen oloihin. Runeberg julkaisikin kokemuksistaan syntyneitä runoja, joista tunnetuin on Saarijärven Paavo. Runoissa Helsingin ruotsinkieliselle sivistyneistölle esiteltiin tavallinen suomenkielinen kansa sangen ylevässä valossa. Runebergin päätyö oli kuitenkin Porvoossa kirjoitettu Vänrik Ståhlin tarinat. Vuonna 1848 julkaistussa teoksessaan Runeberg kuvaa Suomen sotaa 1808-1809 lähes loistokkaana kokemuksena. Ruotsalaiset ovat mitään tekemättömiä nahjuksia, venäläiset ovat kunniakkaita ja voimakkaita vastustajia ja suomalaiset sisukkaita ja uljaita sotilaita. Tunnetuin runoista on Vårt Land, joka suomennettiin myöhemmin nimellä Maamme. Teoksen jälkeen Runeberg nimettiin Suomen kansallisrunoilijaksi. Kuvaavaa ajalle on, että Runeberg kirjoitti suomalaisia ylistävät teoksensa ruotsiksi. Elias Lönnrot oli kielitieteilijä ja lääkäri, jonka arvoa suomalaisuuden kehittämisessä on vaikea ylikorostaa. Vaatimattomista oloista lähtöisin ollut Lönnrot oli kirjallisesti lahjakas ja onnistui pääsemään opiskelemaan yliopistoon. Siellä hän kiinnostui suomen kielestä ja kansanrunoista. Hän kuitenkin suoritti myös lääketieteen opinnot ja lähti lääkäriksi maaseudulle. Lääkärin toimensa ohella hän keräsi kansanrunoja Suomesta ja Venäjän Karjalasta. Näistä runoista hän kokosi Kalevalan, joka ilmestyi 1835. Siinä Lönnrot oli yhdistänyt keräämänsä aineistoa ja muokannut sitä niin, että tuloksena oli yhtenäinen runoteos, joka kohosi Suomen kansalliseeppokseksi. Kalevalan julkistamisen jälkeen Lönnrot toimi Helsingin yliopistossa professorina. Hän kehitti suomen kieltä ja loi siihen uusia sanoja. Tämä oli äärimmäisen tärkeää, koska maailma oli muuttunut ja kieli kehittynyt sitten Agricolan. Lönnrot julkaisi teoksiaan suomeksi. Sakari Zacharias Topelius oli kolmas merkittävä suomalaisuuden edistäjä. Hän toimi Helsingin yliopistossa historian professorina, mutta parhaiten hänet muistetaan tuottoisena kirjailijana. Topelius kirjoitti lastensatuja, jotka sijoitti Suomeen, mutta myös historiallisia romaaneja, joissa hän kuvasi suomalaisten merkittäviä urotekoja historian kuluessa. Tunnetuin Topeliuksen kirjoista satujen ohella on Välskärin kertomukset. Topelius ei aina kirjallisessa tuotannossaan pitäytynyt pelkissä faktoissa, vaan korosti mielellään suomalaisten roolia esimerkiksi Ruotsin valtakunnan suurvalta-aseman synnyssä.
Nykyään jo melko unohdettu, mutta aikanaan merkittävä oli myös Topeliuksen maammekirja. Siinä Topelius kuvasi lennokkaasti Suomen eri osia ja etenkin eri heimoja. Maammekirjan ansiosta tiedämme esimerkiksi hämäläisten olevan hitaita ja savolaisten sutkeja. Johan Wilhelm Snellman oli kansallisuusmies henkeen ja vereen. Alun perin Snellman kuitenkin vaikutti Helsingin yliopistossa. Kun hän erehtyi kritisoimaan Venäjän hallintoa Suomessa, hän joutui muuttamaan Kuopioon. Kuopiossa hän julkaisi ensin ruotsinkielistä Saima-lehteä, sittemmin hän osallistui myös suomenkielisen Maamiehen ystävälehden toimittamiseen. Saima kritisoi suomen kielen huonoa asemaa ja muita yhteiskunnallisia epäkohtia, Maamiehen ystävä taas oli tarkoitettu suomenkielisen väestön sivistämiseen ja informoimiseen. Aikojen muuttuessa Snellman pääsi kuitenkin palaamaan takaisin Helsingin yliopistoon. Myöhemmin hän toimi myös senaattorina, vieläpä Suomen raha-asioista vastaavana. Tässä tehtävässä hän vaikutti suuresti niin kieliasetukseen, eli suomen kielen saamiseen viralliseksi kieleksi, kuin myös markan perustamiseen. Snellmanin uraa varjostaa kuitenkin aluksi vähättelevä suhtautuminen vuosien 1866-68 nälkävuosiin. Vaikka Snellman osasikin suomea, hän julkaisi tekstinsä mieluiten ruotsiksi. Väliotsikko. Suomenkielinen kirjallisuus kehittyy. Varsinaisten suomalaisuuden suurmiesten lisäksi on mainittava Aleksis Stenvall, paremmin tunnettuna Aleksis Kivi. Hän oli Räätälin poika Nurmijärveltä. Kivi uhosi lapsuudessaan ryhtyvänsä Runebergiksi. Hänen lahjakkuutensa huomattiin ja hän pääsi opiskelemaan. Kivi kirjoitti näytelmiä kuten Nummisuutarit, jotka saavuttivat jonkin verran menestystä, mutta hänen varsinainen pääteoksensa oli ensimmäinen suomenkielinen romaani Seitsemän veljestä. Ilmestyessään sitä kritisoitiin voimakkaasti. Runeberg oli esitellyt ruotsinkieliselle sivistyneistölle romanttisen ihannekuvan suomalaisesta rahvaasta. Nyt Kiven huomattavasti realistisempi ja humoristisempi teos tuntui romuttavan tämän. Kivi masentui kritiikistä ja alkoholisoitui kuolen varattomana vain 38-vuotiaana. Minna, minä, Kantia mainitaan usein ensimmäisenä suomenkielisenä naiskirjailijana. Urallaan hän jatkoi enemmän Kiveen kuin Runebergin linjoilla. Kant asui Kuopiossa ja oli lähtöisin säätyläisperheestä. Rahvaan elämä ei kuitenkaan ollut hänelle vierasta ja hän kuvasikin ansiokkaasti ja koskettavasti yhteiskunnan epäkohtia. Naisten alistettu asema, lasten kaltoinkohtelu ja alkoholismi olivat näkyviä teemoja hänen teoksissaan, joista esimerkkinä mainittakoon Työmiehen vaimo. Kantin kirjoittaessa suomenkielinen kirjallisuus oli jo vakiinnuttanut asemansa. Kuitenkin hänen teostensa raaka realismi oli uutta ja hänen kuvaamiaan epäkohtia ryhdyttiin jopa korjaamaan. Kuva 1. Huippunsa kansallisromantiikka saavutti Suomessa 1800-luvun loppupuolella niin sanotulla kultakaudella. Kuvassa on Akseli Gallen-Kallelan Ainotaru eli Ainotriptyykki, jossa Gallen-Kallela kuvaa Kalevalan kertomuksen Ainosta ja Väinämöisestä. Triptyykkiä suunnitellessaan taiteilija retkeili vaimonsa kanssa Vienan Karjalassa, josta Kalevalan runoja oli kerätty. Triptyykin luonnokset syntyivät kuitenkin pääosin Suomen puolella Kuhmossa. Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 2. Kuvassa J.L. Runeberg jo kansallisrunoilijaksi korotettuna. Millaisen käsityksen Runebergistä ihmisenä saat kuvasta? Wikipedia. Kuva 3. Vasemmanpuoleinen kuva on vuonna 1847 piirretty pilakuva Elias Lönnrotista runonkeruumatkallaan. Lönnrotia irvitään sekä pitkistä kävelymatkoista että paljain jaloin kulkemisesta, vaikka oli oppinut mies eli ylempää säätyä. Oikeanpuoleisessa kuvassa hän on jo arvostettu kansallisepoksen kerääjä ja kielen kehittäjä. Kuvien lähde, Wikipedia. Kuva 4. Kuvassa J.V. Snellman jo vanhempana valtiomiehenä. Vuosikausien työskentely suomalaisuuden hyväksi ensin kirjoittamalla ja sittemmin senaattorina on vaatinut veronsa. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 5. Kuva esittää Aleksis Kiveä ja on joko näköinen tai sitten ei. Kirjailijasta ei jäänyt yhtään valokuvaa eikä hänen ulkonäköään tiedetä. Todennäköisesti Albert Edelfeltin piirtämä kuuluisa kuva toimikoon silti Suomen ensimmäisen romaanikirjailijan hahmon kuvittajana.
Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 6. Minna Kant jo ikääntyneenä. Kant oli hyvin merkittävä kirjailija etenkin yhteiskunnallisen kantaa ottavuutensa takia. Kuvan lähde Minna Kant. Kuvituskuva Minnan Salonki. Nettisivu minnansalonki.fi. Luvun 17 ensimmäinen osio päättyy.